Tossa on taulukko 0–200 sellujemppaa, en uskaltavani ajaa tuolla romulla. Oi vittu, se oli ihan eri väristä. Öljyn painetta, öljyn lämpöä, pakolämpöä, volttia. Mutta mulla ei ole niinku semmoista minkäännäköistä fiilistä, että miten tiukalla tän remin pitäisi oikeesti olla. Varti oli pois. Mekanikki. Piti on kaikki tää vittua. No niin, äsken vääntäkään. Niin tämmösiä vinokoneita. No ovat sivuun tuolta repiä irti. Pitäis täällä Jotain mitä ei ikästä katsoa. pistoleerana. Juu, elikkäs tässä on nyt mennyt aika paljon aikaa hukkaan ja jäänyt aika paljon kontsaa kuvaamatta, koskapa mulla on tällainen uusi kamerakonsepti, eli mulla on tää mun vanha action-kamerasysteemi, mikä mulla oli käytössä jo silloin mun ihan ensimmäisissä videoissa. Ja mä oon ottanut sen nyt uudelleen käyttöön. Ja mä oon nyt kuvannut niinku väärillä resoluutioilla sun muilla varmaan 3 viikonloppuna. Ja aina ne videot on mennyt niinku ihan pilalle ja nyt nämä videot niinku luulis onnistuvan jotenkin. Eli käydäänpäs nyt ihan ensimmäisenä läpi kaikki, että mitä kaikkia mä oon täällä niinku tehnyt. Eli jos lähdetään vaikka tältä peräkontista, niin täällähän meillä on akku ja sitten meillä on akkukotelo, tollanen kulmarauasta tehty. Akku tulee tonne. On mittaristoa mä oon saanut tehtyä. Siellä on jo nopeusmittari paikallaan ja siellä on jo ahtopainemittarin reikä tuloillaan. Sitten hanskalokerossa meillä täällä on toi Defin ajotietokonesysteemi. Sillekin on vejetty jo kaikki piuhat sun muut tonne. Sekin on nyt muutettu sellaiseksi, että siihen ei tuukkaan sitä Defin omaa näyttöä, vaan meillä tulee älylaite tähän meidän mittaritauluun. Näiden 2 mollukan väliin tohon. Ja siitä sitten näkyy, että mitä kaikkia täällä autossa niinku tapahtuupi. Eli ei tuu sitä Defin omaa näyttösysteemiä, vaan ihan täysin Bluetoothilla tulee kaikki tapahtumat tuolta moottorista suoraan älylaitteeseen, tablettiin tai puhelimeen, ihan mihin vaan Android-laitteeseen. Ja no oikeastaan siinäpä ne tärkeimmät olikin. Vejin mä myöskin ton ison piuhan, eli ton sähköpiuhan tuolta keulasta tuonne peräkonttiin vai peräkontista keulaan, en tiedä kummin päin sen haluaa sanoa. Eli käytännössä meillä on täällä nyt nämä virtapiuhat, jotka voitais käytännössä vaikka tohon akkuun jo laittaa niihin vaan kengät paikalleen ja siihen. Maakaapeli meidän pitää johonkin vielä istuttaa, en tiedä hitsaanko sille jonkun pisteen vai sovellanko jotenkin muuten sen. Täällä peräkontissa olisi muutenkin hitsattavaa, täällä on pari pientä reikää, yksi esimerkki tuolla. Ajan saatossa vähän päässyt lahoamaan. On nyt oikein muuta keksin mitä mä täällä olisin tehnyt, mutta aika paljon jäänyt kuvaamatta näiden kamerasekkoilujen takia. Mutta en mä tiedä, onko tässä nyt hirveästi sellaista tapahtunut, mistä te olisitte paitsi jäänyt, mutta kuitenkin. Voitais vaikka jatkaa tää mittari loppuun, eli irrotetaan toi meidän mittaritaulu tosta nyt ekana ja jatketaan reijän tekkoa. Tuohon pitäisi tehdä tälle reikä loppuun, tuohon pelttiin. Koska mä haluan, että mun ahtopaine näkyy manuaalisena tai tällaisena analogisena, että en halua sitä pelkästään digitaalisena, niin haluan myös tollasen tarkemman mittarin, niin sille teen tohon omaan koloon. Ja nyt havainnollistaakseni, niin
vaikka omalla puhelimella, niin tohon tulee sitten se lopullinen näyttö tälle systeemille. Eli voitais vaikka aloittaa siitä, että mä irrottelen tän peltin tästä. Ja jos ette tiedä, niin tää nopeusmittarista ei oo mikään perusauton, vaan tää on ihan GPS-llä pelaava. Tossa on taulukko 0–200. Sen lujempaa en uskaltavani ajaa tuolla romulla. Mutta mä voisin myöskin näyttää, että miltä se näyttää se meidän defi, se mittaristo. Sehän näyttää tältä. Eli siinähän on öljyn painetta, öljyn lämpöä, pakolämpöä, volttia, polttoaineen painetta, V-lämpö on tuossa isona mittarina. Se on varmasti tärkein. Kello siinä on ja silleesti taustakuvanakin tollanen hieno ite tehty. Senkin voi ite päättää. Eli tämähän tulisi niinku tähän tällä tavalla näin. Tämä sitten tänne. Eli tämän tyyppistä mittaritaulua on tähän tullut suunniteltua. Ja nyt se olisi sitten tarkoitus toteuttaa. Elikkäs tollanen samanlainen rööri pitäisi tehdä tohon. Mulla ei mitään oikeita kunnon välineitä tähän oo. Eli pitää mennä tällaisella perussysteemillä. Okei, eli tässäpä se nyt ois. Reijät on molemmat valmiina. Viilasin ja vähän harjasin teräsharjalle kiiltäväksi. Nyt siellä pitäisi vaan laittaa maali. Mulla olisi tällainen mattamusta jämäpurkki jäänyt tonne, niin mä vetäisin vaikka sen tähän. Se on ihan sopiva väri tonne mittaritauluun. Mutta ei siinä. Palataan kohta taas. No niin, nytpä siinä olisi maalipinnassa. Siinä se oottelee kuivumista. Mutta joo. Kaikki käy paikallensa. Tuonne vaan sitten mittari kiinni ja mittaristolle ruveta johot laittaa, kunhan saa akun paikalleen. Periaatteessahan sinne voisi niinku virtajohot jo vettää sulakkeelta, mutta tiedä, ehinköhän mä enää tänään. Katsotaan. Riippuu miten kauan toi maali kuivuu. Tosiaan tää akkuhommakin olisi vielä eesä. Laittaa loppuun. Mäpä mietin jonkun hyvän homman tässä maalin kuivumisen oottelu mielessä. Mahdollisimman epäselvästi selitettynä. Okei, eli mulla olisi tässä nyt tällainen projekti, eli tämä meidän maadoituspiste tulee nyt sitten tähän. Tässä oli valmiita tämmösiä kivoja reikiä. Eli tänne tästä pultti läpi vain rikka alle ja rikka väliin ja mutteri siihen. Näin ja siinä meillä on maadoituspiste. Nyt sitten tämä itse tulisi tähän niin kuin näin.
Rikka alle, rikka päälle ja mutteri perään. Maakaapeli olisi sitten valmis. Sitten tietenkin liiämme vähän maalia tähän, kun on saatu valmiiksi. Kaksi prikkaa ja yksi mutteri. Näin. Siinä on ja pysyy. Tuolle akulle sitten pitäisi vielä keksiä se oma lopullinen paikkansa. Olisiko se sitten keskellä vararengaskoteloa? En tiedä. Se siinä luultavasti olisi paras paikka ja se olisi sitten painopiste olisi niinku keskellä autoa, että se ei olisi jommassa kummassa reunassa, niin se ei hirveästi haittaisi sitten sitä ajuakaan, jos se olisi keskellä. Kokeillaanpa rupia kun puhallin pyörii. Kyllähän siellä puhallin pyörii. Mitenkäs meidän maalipolitiikka? Annan ehkä vielä hetkisen kuivaa. Vielä on ehkä nihkeä vähän. Oi vittu, se oli ihan eri väristä. No. Eipä tuolla väliä. Eipähän lähde ruostuun. Okei, nyt tää kuivui tää mittaritaulu tausta. Ja nyt sitten laitetaan mittareita paikallensa. Nopeusmittarikin suoraan ja sitten se vaan kiristellään siihen. Noin, se olisi siinä ja ahtopainemittari olisi siinä. Tämä sitten laitetaan tänne omalle paikalleen. Näin ikkeästi. Noin. Ei sitten muuta kuin taulu paikalleen. Siinäpä se on. Ja sitten älylaite sydämi tulee tähän keskelle. Ei kai siinä. Hyvä kai siitä tuli. Tää on vaan vielä jollain liimatiivisten massalla TMS. Laittaa toi itse taulu kiinni tohon kehykseen. Ja viime hetkellä päätin, että kun tonhan voi ton mittaritaulun kääntää niin kuin kummin päin tahansa, niin mä käänsin sen nyt sillä, että nopeusmittari on täällä oikealla puolella. Koska sitä ehkä tulee enemmän katseltua. Vähänhän se jää tonne ratin taakse silti, mutta jos sitä tarvitsee katsella, niin kyllä sitä pääsee sitten vilikasseen. Ja ahtopainemmittari sitten on tossa. Pääasialta kuitenkin kaikki öljynpaineet sun muut näkee sitten tosta keskeltä. Että ne on siinä. Mutta joo, mittaritaulu olisi periaatteessa sitä laitettavaille valmis paketti. Mutta joo, tämänkertainen hallihomma taisi olla tässä. Saattiin ainakin tuo mittari valmiiksi, se on aika kova juttu. Kova juttu, että se valmistuu. Eikä tässä oikeastaan muuta hehkuttamisen arvosta oo.
Mun mielestä toi musta tausta on ihan hyvä. Ei ainakaan hyppää silmille tuolta toi mittaristo. Semmonen neutraali. Ja piuhotushommat saatu alulle, mutta ei siinä. Katellaan ensi videossa paremmin. Nyt kun nämä kamerahommatkin toimii, niin pystyy jo luppaamaan, että seuraava video tulee. Mutta joo, ei siinä mitään. Nähdään ensi videossa. Ehkä päästään jopa vähän pyöräyttää moottoria startilla, että mitä se sanoo. Sanooko se mitään. Päästään myöskin kokeilemaan tuota ajotietokonetta seuraavalla kerralla. Mä hommaan siihen jonkun älyvehkeen tohon näyttöön tai tohon mittaritauluun. Ja näin. No, ei mitään. Ensi video, moro.